kuka oli kuitenkin joukkueen ehdoton niin kuin stara ja ykköspelaaja, niin siinä vaiheessa niin kuin rupeaa jo kaikki miettimään, oho. Nyt mietitään, kun Leimu tekee maalin ja Leimu tekee muuten maalin 5-5 vastaan ja se ei ole taas ihan joka päivänä asia. Ei oo. Yllätys, että tekee. Yleensä on YV-miehiä, mutta pannaan siihen. Ja se oli niin kuin Heimo Jussi studioista totesi, niin tulivoimaa viivalla Tapparalla kyllä riittää. Sitä riittää. Tässä saadaan hyvä esimerkki. Ja siinä on kaksikin Saipa-pelaajaa menee tuohon eteen, mutta ei vaan tällä kertaa pysty blokkaamaan, mutta haluja siihen on ja kyllä siellä varmasti Toivonen on vähän sen näköinen, ettei hän kyllä näe mitään, että mistä se kiekko tulee. Tässä tilanteessa on syytä todeta, että tekemä niin. Tapparan puolustajat ovat tehneet 21 pönttöä tällä kaudella. Nyt katsotaan, tuleeko tästä Jukka Peltola. Upea maali tulee, todella hieno maali. Näin nostaa Jukka Peltola kiekon maalin kattoon ja se on Peltolan ensimmäinen maali vuosimallia 2013. Loistava rystynosto kyllä, mutta on kyllä loistava avauskin, että oliko se Kankaanperä vai kuka sieltä toi kiekkoa. Tuosta erittäin hieno avaus tuonne pakkien taakse, oikein ajoitettu, sopivan kova, terävä syöttö. Taidokas nosto. Kyllä. Hienosti. Näyttää, että tulisi muka keskelle, mutta sinne jää ylös sen verran tilaa, että hieno on kyllä. Maalin kattoon tuo. Kankaanperä ja Losenius maalin syöttäjinä. Loseniukselle 5. peräkkäinen piste peli Nivalle odottamaan kiekkoa. Hän on tässä näin. Mäntylä on toisella puolen. Barkovilta terävä, tarkka syöttö ja nyt pelataan kiekko luukulle ja lopulta Ville Nieminen sutii kiekon sisään. Barkov taisi vetää tolppaan siitä tyhjistä ja sen jälkeen Niemisen kuiva kausi päättyy. Ville Niemisen 21. maali tällä kaudella ja 3-0 ja kyllä nyt on Saipa tällä hetkellä hätää kärsimässä. Kyllä nimenomaan ja vähän niin kuin pilannut hyvää peliään sillä, että on ottanut tähän erään niin 3 jäähyä, jolloin se hallinta ja peli niin kuin siirtyy kyllä ilman muuta Tapparalle ja Tapparan tasoista joukkuetta vastaan ei missään nimessä voi ottaa. No, siis Barkov ihan syöttää tuosta vielä niin kuin huomasit. Se kääntyi jotenkin ihmeellisesti. Kato, se kääntyy rystylle tosta ja rystyltä vielä kaverille tyhjiin. Nieminen joka tapauksessa maalin tekijänä ja maalin syöttäjänä Barkov ja Umisevic. Kyllä täytyy sanoa, että on. Mankisen syöttö Brad Moranille. Moran hakee syötöllään Giliatia, mutta kiekko tulee puolustajalle sinne viivalle saakka. 9 sekuntia enää jäljellä. Saako Saipa vielä laukauksen aikaan? Siitä veto tulee. Metsola torjuu, mutta maalilla on sitten Jesse Mankinen ja hän kauhoo kiekon häkkiin, kun 3 sekuntia on tätä erää jäljellä. Ja tästä Saipa saa sellaisen sytykkeen, että se tekee tästä vielä 3. erästä todellisen taistelun. Se on varma asia. 39. 56, 3-1 Mankinen maalin tekijänä. Savilahti Nagander lähettää kiekon maalille ja jostain vaan onnistuu kaivamaan Mankinen kiekon. Näin. 13 Jesse Mankinen. Maali on Mankisenne 14 tällä kaudella. Savilahti Nagander. Aika 39. Savilahti Nagander ja Espoossa jännitetään sitä Rauman loppua ihan tosissaan. Kestääkö Ilves? Katos. Nyt tekee Saipan Brad Moran kavennuksen 2-3. Ja täällä on 8.41 jäljellä, eli 51-19. 3-2 maalitekijänä. Salsiido pisti tuosta Moran. Varmaan Salsiidolta karkas kiekko. Se Hälänäkin oli puoliksi tyhjä maali. Tästä näin suoraan eteenpäin. Se oli Giliati. Anteeksi, Giliati, joo, Giliatilla karkaa kiekko, menee nimekin sekaisin, mutta tästä näin tulee hyvin. Ei pääse vaan painaa tonne riittävästi, mutta että hyvä syöttö menee perille Moranille, niin silloinhan homma on niinku pohkeessa. Ja nyt on taas ihan uudenlainen startti tähän. Kyllä. Maalin tekijänä Brad Moran. Se on miehen 5. maali ja